No niin, tää on taas PP. Tänään meillä tuli Chapter 6 Season 1. Mä oon ainakin itse odottanut, koska tässä on samurai-teema ja samurai battle passi, kaikki nämä. Mutta enhän voi lähteä pelaamaan, jos ei mulla oo itse battle passia, joten se on vaan siinä. Battle pass. Ai että tää tuntuu niin hyvälle. Toihan se on pakko lähteä. Battle passit skinillä matkaan. No niin, huijana tuijumalle. No siis tässä äsken pelasin yhden matsin. Et en oo kauheasti tätä kerkennyt pelaa. Tää juoksutyyli on muuttunut. Jos katsoo miten tää ukko juoksee, niin tää mappi on ihan joku outomesta. Siis ei mitään hajua. Mennään vaikka kattoo mikä tää Lost-leikki on. Siis monta mestaa täällä niinku on. YKK, ne, se, 19 paikkaa, aika monta. Tuolla oli kaiken maailman miakkoja ja siis mä en tiedä, täällä ei taida olla yhtään mitään vanhaa asetta. Mihin kaveri läntää? Ja Sentel Pump-sotkun. Mä en edes tiennyt, että tällainen on. Joku uusi pumppu. Tää Suppressed Pistol, itse asiassa se on vanha ase. Ite en tykkää, mutta sitten on tämmönen autosotku, niin sitten on tää Oni Shotgun, tosta mä ite tykkään. Mä en edes tiedä, että täällä on jotain pumppua. Siis tätä Oni Shotgunia löytää ihan joka puolella. Missäs täällä on vihuja? Tässä on kyllä niin iso mappi, että täällä ei ole paljonkaan tyyppejä. Sitten täällä on joku tämmönen uusia ominaisuuksia hypyssä, että pystyy jollain kai chanceillä tekee rollin, en oo ihan varma. Tai sit pystyy tehdä ehkä semmosen niinku superhypyn, että hyppää sillään korkealle. Mutta kuitenkin Unisotkan. En mä itse asiassa haluan kokeilla pumppua, että olisiko tää vörtti. Tuliko takaisin? Moottoripyörät. Yes. Noi oli hauska, kun mä käytin noin Chapter 5. On niin klassinen. Ai. Siis tulee niin paljon muistoja mieleen kun näillä on jo. No niin, ensin tässä on toi siis toinen itse asiassa. No niin, tuossa tänne. Ei paha pumppu, ei paha. Onko
Pystyykö käyttää tuplapumppua näitä kahta? Ei pysty tyhmää. Tästä chestiin. On mitäs? SMG:tä halutaan. Ja nää mun mielestä nää kaikki aseet ja tällaista on tosi makeita. Ite tykkään tästä teemasta. Brutal Box Cards. Box Cars. Onks tää niinku jotain autoja, jotka on Box Cars? Varmaan. Se teki sen superhypyn. Pitäis se niinku tehdä jossain tällaisella katolla tai silleen, että tää niinku toimii? Siis tälleen, joo tää katolla pitää niinku pistää painaa vissiin pohjassa. Toimiiko se niinku ihan tälleen? Ei toimi. Se on niinku katoillaan. Nyt mä hiffaan mitä se tekee ton. Ja. Ei. Wow. Tuo on niin makee toi hyppy. Ihan pakko sanoa. Mikä olet sinä? Onko se joku chesti? Tää on ihan outo juna. Ei Fortnite toi. Te ootte tehnyt paapire. Jou! Tuo kaveri lähtee koskaan meitä. Kaveri tulee boksiin. Ei se oo... Tää on niin ärsyttävää. Tosiaan tänne on tullut tällainen Holo Twister Assault Rifle. Tää on niinku... Tässä on tää Holo 13 tähtäin, mikä oli Chapter 5. Sitten on tää Tunfire Auto Shotgun. Tässä kestää aivan jälkeen ladata. Mennään tonne demoon. Onko toi nyt joku demon dojo? Tuolla. Saakohan sieltä jonkun bossin tapettua, kun siellä oli tommonen merkki. Missä? Mä tykkään tästä kartasta, kun tää mappi on paljon värikkäämpi tälleen ja hienosti tehty. Täältä tuli joku 3 tyyppiä. Okei. Nitrose. Okei, mä sain Furious Assaultin. Tää on hyvä. Hyvä aloitus. Tää. Häh? Demoni. Nitrose Shade. Tänne. Tuppa pois sen. Ei. Siellä oli shotgun. Mäkin tykkään tosta ominaisuudesta, kun pystyy hyppiin täällä katolla. Ja onko tää 2 häntää? Ui, boing. Miksi se hyppii enää? Joo, hyppiä kuin ninja.
kommentoi alas, että tykkäät sä hyppiä tällä. Jos sä sitä alat Fortteja. Haluan kuitenkin tappaa. Haluan tuon bossin, kun mä testasin siellä mun ekassa missä bossia. Mä en ole varmaan, onko se toi bossi, minkä mä tapoin, mutta pitäis saada jonkun sortin miakka. Mä en ole edes varma, saaks täältä bossi ihan tapettua. Täällä on määrä laaseita. Pumppu. No mitään tommoista tehtävää haluat tehdä. Siellä se demoni. Kaveri on. Mitä portaali on? Meno tänne. Se on sinua varten. Tuo on muuten se eri. Tänne. Tää. Hitti aseesta. Hyvä. Wow. Oho. Voin tappaa nämä bostit nopeasti, että mä melkein kuolin näillä. Vitsi. Viimeisin se oli ihan helppo. No, mutta tässä taitaa olla tää video. Tää on nyt suht. Mä näytin aika mitä tässä on. Varmaan tuun tekemään tällaisia tosi paljon lisää näitä videoita. Mut se ois moro!